Minä olen Mikko Kohonen. Mä oon urheilija ja mua kiinnostaa voittaminen. Ja varsinkin sen tekeminen. On mahtavaa tutustua seinäjokelaisiin tekijäihmisiin ja oppia heitä lisää. Tänään mä menen tutustumaan ja viettämään päivän Marko Orpanan kanssa, Rauhala-yhtiöiden toimitusjohtajan. Hän on ihmisläheinen ihminen ja johtamisen asiantuntija. On mahtavaa oppia lisää. On mahtavaa tulla tutustumaan ja viettää tämä iltapäivä seinäjokelaisen tekijäihmisen kanssa. Täällä Seinäjoella on paljon esikuvia tekemisestä, onnistumisesta, josta kuuluu paljon hyvää, ketkä on hyviä ihmisiä ja näyttää suuntaa sille, miten työtä pitää tehdä. Mennään kohta vähän reenaamaan, se on enemmän mun pelikenttää, mutta ennen sitä olisi kiva kuulla sun pelikentästä, hieman Rauhala-yhtiöistä ja kuinka sinä siihen Rauhala-yhtiöiden tuoliin päädyit. Joo, Rauhala-yhtiöt on 1991 vuonna perustettu perheyritys ja edelleen perheyritys. Meillä on kolme yhtiötä tässä. Meillä on Rauhala-yhtiöt, joka on meidän emoyhtiö ja sitten kaksi tytäryhtiötä, Prima Yrityslaskenta ja OVS Finland. Ja mä oon meidän pääomistajan Hakanpään Mikan ja silloisen hallituksen puheenjohtajan Kari Kontulan pyynnöstä tullut hallitukseen 2013. Ja sitten tuossa, kun hyppäsin edellisestä työpaikasta pois, niin Mikalla oli ajatuksia sitten oman jatkonsa suhteen, että haluaisi ehkä keskittyä vähän enemmän hallitustyöskentelyyn ja niin edespäin. Ja käytiin sellainen, voidaan sanoa, että pitkä ja laadukas arvokeskustelu lähinnä siitä, että kohtaako meidän niin kuin arvot tuolla siviilimaailmassa ja kohtaako meidän arvot siitä, miten me ajatellaan liiketoiminnasta ja sen tekemisestä. Ja kun todettiin, että ne kohtaa, niin mä oon tullut sitten varatoimitusjohtajan nimikkeelle maaliskuussa 2017 ja nyt sitten viime vuoden alusta ollut toimitusjohtajana näissä kaikissa kolmessa yhtiössä. Aika hieno tapa tietyllä tavalla tulla sisään niin kuin eri tavalla, että tutustua oikeasti niin kuin mitä ihmisen sisällä on, eikä vaan katsoa pelkkiä niin kuin numeroita, mikä missäkin on. Ja siitähän se niin kuin loppujen lopuksi duuni alkaakin. No kyllä se näin on, kun meillä tuossa meidän strategiassakin, mihin ehkä tänään viitataan useammankin kerran, niin ensimmäinen meidän niin kuin pylväs on siellä, että ihmiset tekee asiat. Ja se oli tavallaan se tärkein keskustelu siitä, että nähdäänkö me se samalla tavalla. Ne eurot on seurausta siitä, mitä ihmiset tekee ja että halutaan niin kuin siihen ihmisten hyvinvointiin panostaa. Ja siinä on aina tietynlainen riskinsä, kun tullaan hallituksen kautta toimitusjohtajaksi, mutta sen takia se keskustelu käytiin, että tavallaan ne arvopohjat kohtaa riittävällä tasolla, että omistaja ja hallitus voi niin kuin luottaa siihen, mitä sitten toimitusjohtaja tekee. Ja tietysti toimitusjohtajan niin kuin luottamus on punintaa joka päivä siinä arjessa, että tehdäänkö sellaisia asioita, mitä niin kuin yrityksen kulttuuri ja arvomaailmaan kuuluu. Joo. Tällä niin kuin mielenkiintoisena kysymyksenä, jos niin kuin tiivistäisi pähkinänkuoreen, niin mikä on se perimmäinen syy, että Rauhala-yhtiöt on olemassa? Voi kun, jos mä tuon pystyisin tiivistämään, niin mä luultavasti kirjoittaisin sitä kirjaa ja tekisin konsultin palkkioilla rahaa, mutta tätä on tavallaan kysytty multa jo vähän ennemminkin eri muodoissa, mutta kyllä se lähtee sieltä arvomaailmasta. Eli omistajastrategia jo sanoo, ja mulle sanottiin, että koita nyt muistaa, että perheyhtiön kvartaali on 25 vuotta. Ja se lähtee siitä, että me ei olla optimoimassa huomisen tulosta, me halutaan tarjota ihmisille hyvä työpaikka, minkä on kiva tulla, missä on kiva olla, on huonompia päiviä, mutta toivottavasti niitä parempia päiviä on enemmän. Ja siihen ehkä kulminoituu sitten se, voisiko sanoa, rauhalalaisuus, riippumatta sitten, että minkä näiden kolmen yrityksen palkkalistoilla on. Ja kun lähdetään siitä, että ihmiset tekee asiat, se meidän seuraava strateginen paalu on kasvullinen palvelu ja ylivoimainen laatu. Toinen opetus, minkä mä oon kuullut, on se, että on mukava kulkea kylillä niin, ettei tarvitse katsella kengänkärkiä. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että kaikki mitä me tehdään, niin se on rehellistä, avointa ja me tehdään se, mikä me luvataan. Se on vähän liian harvinaista tänä päivänä, että sulle luvataan jotain, niin saatko sä sen tuotoksen, mutta me lähdetään siitä, että me tehdään se, mitä me luvataan. Se riittää tosi hyvin tänä päivänä. Sitten siinä on vielä se puoli. Se rehellisyys, että jos jostain syystä tulee tilanne, että me ei pystytäkään siihen, mitä me on luvattu, niin me kerrotaan se heti. Että nyt on tilanne sellainen, että tähän ei pysty, mistä on puhuttu, mutta saataisiko me paikata se tällä tavalla. Että siihen se ehkä kulminoituu keskeisesti niihin huippuihmisiin, jotka on meillä töissä. Ja sitä kautta syntyy sellaista asiakasarvoa, josta sitten liiketoiminta niin kuin siellä numeroiden puolella tykkää. Kyllä. Mielenkiintoinen kysymys. Mikä oli sun ensimmäinen työpaikka? Mitä teit? Kuinka kaukaa lähdetään? Ihan ensimmäinen. Mä oon mennyt mun siskon miehen mattokutomoon 14-vuotiaana kesätöihin. Mitä tykkäsit?
No ei se nyt maailman ehkä helpointa ja hienointa hommaa ollut kiertää matonkuteita polauslangalle, mutta mä pääsin Esan kanssa syömään paikalliseen tuota ravintolaan. Äiti oli pyytänyt, että kun hän käy itse lounaalla, että saa poikakin ruokaa, ja mä sain palkkaa siitä. Se oli mukavaa. Toki mä oon maatalon poika, niin mä nyt oon ollut sitten kyllä niin kuin maatöissä ja mettätöissä jo vähän sitä ennenkin. Mutta tavallaan ensimmäinen työpaikka, mistä palkkaa sain, niin se oli sinun 14-vuotiaana kesätöitä. Kyllä. Eli niin kuin, jos mä nopeasti teen tämmöistä niin kuin analyysiä, niin sinut on kasvatettu tekijäihmiseksi. Tulee on, varmasti sieltä perheen kautta. Tulee, joo. Se, mä oon sitä monta kertaa peilannut sillä tavalla, että mä oon niin sanottu iltatähti, eli mun äiti tai isä oli syntynyt 26 ja äiti 35, isä Karjalan evakko, ja niin he on nähnyt sen ajan, kun ei ollut oikein mitään. Mm. Niin kyllä muhun on iskostettu tavallaan se, niin kuin positiivisessa mielessä se, että otsasi hiessä pitää leipäsi ansaitsemaan, että kyllä mä oon niin kuin nuoresta pitäen tehnyt töitä. Käytännössä kaikki kesät ollut kesätöissä, opiskeluaikana ollut urheilumyyjänä ja sitten käynyt kouluja ja koulun ohella tehnyt töitä sillä tavalla. Ja mun mielestä se on ollut enemmän niin kuin rikkaus kuin tavallaan rasite, että on nähnyt paljon, oppinut paljon, kokenut paljon ja jotenkin se on tuonut sitä sisältöä sitten myös niin kuin siihen elämään muutenkin. Että. Joo. Vaikuttaa vähän siltä, että tämä on, niin, tämä on oma uskomus, mikä liittyy. Mä oon tavannut paljon niin kuin, onnistuneita ihmisiä, voittajia, on sitten kyse urheilusta tai yritysmaailmasta. Mulla on tullut jotenkin semmoinen fiilis, että kaikkia heitä yhdistää se, että he pystyvät olemaan niin kuin, aitoja omia itseään. Jotenkin semmoinen vaikutelma tulee tuostakin puhut, että, niin kuin, että tietyllä tavalla on valmis vaan tekemään töitä ja on tietyt arvot. Ja on, pystyy olemaan oma itsensä. Tämmöinen fiilis mulle tulee. Ja kyllä mä ehkä tuon pystynkin allekirjoittamaan. Että kyllä niin kuin tutut ihmiset, jotka on tietysti nyt vähän sitten, että millä mittarilla mitataan, että pärjännyt elämässään hyvin, mutta niin kyllä se mä pystyn tuon kyllä allekirjoittamaan. Tavallaan fokus on siinä, voisiko sanoa, fokus on tekemisessä eikä itsensä korostamisessa. Niin siinä on sellainen tietty ovela kytkin olemassa, että näyttää siltä, että sellaiset ihmiset, jotka uskaltaa ja pystyy olemaan aitoja omia itseään, niin tosiaan sitten pärjääkin maailmassa. Kyllä. Tehokkaat ihmiset saa lyhyessä ajassa enemmän aikaa. Ja tämä oli myös teema, kun kävimme Markon kanssa punttisalilla. Nyt on yhdistelmän puntti tehtynä. Mä lupasin 20 minsaan tehokkaan treenin, mutta meni melkein puoli tuntia. Sitä viimeistä 10 minuuttia, mikä tehtiin ylimääräistä, niin kukaan ei vie meiltä pois. Sekin on pankissa. Miltä tuntui treeni? Nyt sä katso, sä laskit sen oman ikäisellesi, mutta mä oon sua merkittävästi vanhempi, niin se vähän hidastaa tätä meidän reenaamista, mutta tosi hyvä treeni. Tykkäsin tosi paljon, että kun tehdään pienillä painoilla, niin kuitenkin tehdään sellaisia liikkeitä, missä joutuu keskittymään siihen, että se menee oikeaan paikkaan perille, niin siihen tulee hyvä fokus ja sitten riittävästi sykettä mukana, että se niin kun tulee kunnolla hiki ja kehittää varmaan ihan hyvin kyllä joka puolelta. Hyvä ja mukava oli reenata. Joo, samoin kiitos. Ja näki tuossa, kun tehtiin, että ei ole kyllä niin kuin tuntematon paikka sulle tämä sali, että on treenannut ja taustaa. Juteltiin vähän voittamisesta, arvoista, alusteltiin sitä, mutta voitaisiin jutella nyt, kun on vähän tehty asioita enemmän, niin miten sun mielestä niin kuin voittajia syntyy tai miten siihen kasvetaan? Mistä niitä oikein tupsahtaa kivenkoloista sitten sellaisia ihmisiä? Se on äärimmäisen vaikea kysymys. Mä niin kuin lähden edelleen siitä, että se tulee sieltä tekemisen ja arjen kautta. Et varmasti on niin, että on ihmisiä, jotka asettaa tavoitteita itselleen ja sitten mä oon tietysti aika paljon lueskellut johtamista ja johtamisen psykologiaa, niin yksi asia, mikä sieltä tulee esille, että ihmiset, jotka kirjoittavat tavoitteet ylös, saavuttaa ne merkittävästi useammin kuin ihmiset, jotka ei kirjoita. Ihmiset, jotka kirjoittaa tavoitteet ylös ja palaa niihin säännöllisin väliajoin, niin lähes aina saavuttaa tavoitteensa. Ja mä uskon, että se niin kun, sellaiset tavoitteelliset ihmiset, niin heillä on niin kun myötäsyntyinen kyky mennä sitä tavoitetta kohti ja tulla voittajiksi. Ja aina tietysti pitää määritellä, että mitä on voittaminen. Sulla se on maailmanmestaruus ja Suomen mestaruus, liiketoiminnassa voi olla jotain muuta sitten taas, vaikkapa työhyvinvointikyselyn huippuarvosana tai jotain muuta. Et se on myös kyse siitä, että mitä niin kun määritellään voittamiseksi, mutta mä uskon, että se tulee sieltä tavoitteellisuudesta ja sitten toisaalta myös tarkoituksesta. Tekemisellä pitää olla tarkoitus. Että sä pystyt itsellesi ja muille perustelemaan se asia, mitä sä teet. Tähän vielä jutustelun loppuun, niin olisi mukava, kun itse yritän oikein imeä tietoa ja kaikki, ketkä katsoo videota seinäjokelaisista tekijäihmisistä, niin kaksi semmoista pientä ohjenuoraa
itsensä löytämiselle tai just tekijäihmisen löytämisen itsestään tai voittajan löytämisen itsestään, niin minkälaisia ohjeita antaisit? Kaksi pientä käytännön ohjetta. Olipa nyt kyllä äärimmäisen vaikea kysymys, että miten sen saisi kiteytettyä jollain tavalla järkeväksi. Ensimmäinen ehkä tulee mieleen, en tiedä onko se hyvä vai huono, että mulle joskus opetettiin, että kulje itseäsi fiksumpien seurassa, niin opit jotakin. Se on aika hyvä ohje. Siinä niin kuin väistämättä tarttuu hiohin jotakin, kun osaa kuunnella. Joo. Ja kuulla. Ehkä se toinen sitten on kuitenkin se, minkä mä oon kuullut tuolta ystävältäni, joka liittyy siihen, että hoidat tai sovitut asiat pitää tehdä, niin se on, että hoitaa hommansa niin, ettei kylällä tarvitse kulkea kattelen kengän kärki. Niin mun mielestä siinä on kaksi. Siinä on oppiminen ja sitten siinä on tämä niin kuin sanansa pitäminen niin kuin tavallaan ehkä noissa opetuksissa sisällä. Varmaan löytyisi paljon hienompia ja viisaampia asioita miljoonista eri kirjoista, mutta noilla mä nyt olen ainakin tähän asti pärjännyt ihan ok omasta mielestäni. Ja uskon kyllä, että pärjää vastedeskin. Joo. Kunnia oli erittäin suuri kuunnella ja reenata sun kanssa. Ennen kuin mä päästän sut takaisin tekemään asioita ja lähden itsekin tekemään, niin mä haluan haastaa sut käden vääntöön vielä. Siinä voi käydä kyllä huonosti jommalle kummalle. Ihminen, jolla on hyvät arvot ja on valmis tekemään paljon työtä, hän onnistuu varmasti. Me ollaan vissiin tässä aika pitkään. Huomasin kättä vääntäessä Markoa vastaan, että Markolla on aika paljon ruista ranteessa. Oon muistaa. Voitin justiin maailmanmestari. Näinkö Mikko, oli siis sairaan siistiä.